arkkipiispa, hyvät kollegat. Ajattelin ottaa omaksi näkökulmakseni venäläisneuvottelujen ja laajemman globaalin luterilais-ortodoksisen dialogin suhteen. Mulla ei ole niinkään monia kysymyksiä esiintyjille, kun tällainen näiden kahden dialogin suhteen havainnointi. Ja syy teeman valintaan on se, että nämä molemmat dialogit on minusta nyt aika merkittävässä taitekohdassa. Ja mun väitteeni on hiukan sen tyyppinen, että jos nyt tämä suomalais-venäläinen dialogi uudelleen lähtee käyntiin ja siihen niin kuin saadaan jonkunlainen tuore uusi alku, niin se vuorovaikutus sinne globaaliin dialogiin on myös tärkeä ja se voi hyödyttää, nämä voi hyödyttää toinen toisiaan. Olen itse ollut tämän, siis kaikkien luterilaisten ja kaikkien ortodoksien välisen bilateraalikomission jäsen 24 vuotta. Kauemmin kuin kukaan muu luterilainen siinä meidän dialogissamme. Olen ollut vähän niin kuin vieras, joka on kutsujen jälkeen unohtunut sinne kutsuille ja jäänyt jonnekin keräämään pölyä, kun kaikki muut vieraat ovat vaihtuneet. Nyt kesällä kuitenkin LMLn ekumeniaviranomainen soitti minulle ystävällisesti, mutta päättäväisesti ja sanoi, että kyllä sinunkin, Risto, olisi nyt aika poistua, että nyt tehdään uusi komissio ja siihen halutaan nyt hiukan tuorempia voimia. Ja niin sitten kävi, että äskettäin kokoontunut LMLn neuvosto nimitti uuden luterilaisen delegaation ja saamani tiedon mukaan siinä on nyt Suomen evankelis-kirkon jäsenenä sitten Heta Hurskainen. Ei olla Hetan kanssa kumpikaan saatu näistä vielä mitään virallista tietoa, mutta tämän faktan tarkistin eilen Kimmo Kääriäiseltä ja ajattelin, että se on nyt hyvä tässä kuitenkin mainita. Mutta oikeastaan tärkeämpää kuin nämä henkilövaihdokset, tietysti tällä henkilövaihdoksella on se merkitys, että kun Heta on näitä niin kuin tutkimuksen kautta lähestynyt, niin hänellä on myös sitten erinomainen potentiaali tulla tähän globaalin dialogiin. Mutta sitten se toinen asia ja tärkeämpi asia on juuri se taitekohta, joka ei nyt suinkaan joudu tästä miehityksen tai henkilöityksen muutoksesta, vaan temaattisesti. Mä en rupea kuluttamaan aikaa tähän veivaamiseen, mutta katsotaanpa, jos mä nyt saisin sen sinulle kätevästi. Niin, tämä meidän globaali komissiomme on viimeiset 20 vuotta veivannut kirkko-oppia, kirkon tuntomerkkejä, perussakramentteja ja nyt viimeiset 7 vuotta erittäin hikisesti pappisvirkaa ja ordinaatiota. Ja viime marraskuussa 6 vuoden äheltämisen ja varmaan 5 eri kokouksen jälkeen saimme aikaan dokumentin Ordained Ministry Priesthood tuolla Sofiassa Vuosaaressa. Ei ollut hääppäinen dokumentti ja kuulin, että esimerkiksi Ruotsin arkkipiispa Antje Jekkelen on sitä aika lailla jo ehtinyt Suomia LMLn neuvostossa. Ja puolustukseni on lähinnä siinä se, että
oli niin paljon erimielisyyksiä, että ei niin kuin kaikkea vaan kerta kaikkiaan. Sieltä olisi haluttu sieltä ortopuolelta naispappeudesta sanoa kaikkea ikävää ja näistä avioliittoasioistakin sanoa kaikkea luterilaisten mielestä ikävää, mutta vaikka ne ei ole siis kuulleet, että on naispappeus, joka kuuluu tähän teemaan ja siitä nyt onkin yhtä ja toista. Mutta oli kyllä erittäin tuskaista. Tämän dialogin ihanuus on kuitenkin sellainen, ja tämä liittyy nyt näihin venäläisneuvotteluihin, että tässä on niin kuin jotakuinkin kaikki autokefaaliset ortodoksiset kirkot mukana siten, että siellä on siis myös Venäjän kirkko aktiivisena osapuolena ja vielä tällaiset porukat kuin vaikka Jerusalemin patriarkaatti tai Georgian kirkko, jotka eivät osallistu varsinkaan Georgiaan juuri mihinkään muuhun. Ja jos me ajattelemme, että se ortodoksien suuri ja pyhä synodi, joka oli tässä pari vuotta sitten, että Venäjä jäi sieltäkin pois ja Georgia, niin niin kuin omahyväisesti voisin sanoa, että ortodoksien kaikkein niin kuin representatiivisin kirkko kokoontuminen on tämä luterilais-ortodoksinen dialogi, koska siellä nyt Venäjä tapaa vanhat patriarkaatit ja Georgia on niin kuin edustettuna ja Jerusalem, ja siellä kuluukin aina varmaan melkein puolet ajasta siihen, kun ortot keskustelee keskenään tästä, koska se on heille niin melkein ainutlaatuinen tilaisuus, koska ne ei ilmeisesti niin kuin keskinäisiin kokouksiin se oikein muuten tahdo mahtua, jos nyt hiukan vedetään mutkia suoraksi. Mutta tietysti me luterilaiset sitten yritämme siellä kanssa tehdä parhaamme erilaisissa jutuissa. Tämän komission yksi sellainen leima-antava piirre on ollut se, että etiikasta ja tämmöisistä sosiaalijutuista ei ole haluttu keskustella. Ortodokset on laittanut siitä, että se on tämä kirkko-oppi ja virka-oppi, jota niin kuin veivataan. Mutta nyt tilanne on se, että tämä rupeama nimeltään Authority in and of the Church, joka alkoi vuonna 1993 ja jota minäkin olen koko tämän 24-vuotisen aikana niin kuin veivannut, niin nyt siihen oli kaikki niin lopen uupuneita ja kyllästyneitä, että nyt niin kuin globaali dialogi ajatteli, että nyt ei enää tätä. Ja ajateltiin myös jotenkin niin, että kun on käsitelty kasteehtoollinen ja virka, niin tämä on nyt tämä kirkko-oppi tullut finaaliin. Siis mulla näkyy tuolla nettisivulla, on ne kaikki koko tekstit näistä päätöslauselmista, että voitte nyt vielä toistaiseksi niin kauan, kun mulla on toi auki toi sivu, niin niitä sieltä lukea. Esimerkiksi tätä Helsinki 2017 ei ole juurikaan mistään muualta saatavilla, paitsi tältä nettisivulta niin kauan, kun mä nyt pidän sitä vielä auki, että sieltä se on kuitenkin luettavissa. Mutta nyt se mun pointsini tässä on se, että siellä hiukan mietittiin siellä Sovjetissa, että mihin suuntaan tämä globaali dialogi jatkaisi. Siellä oli niin kuin tällaisia teemoja kuin niin pyhä henki yleensä, ja mä luulen, että sieltä tulee myös niin kuin luomisen teologia jollakin tavalla. Se ajatus on nyt se, että mennään näistä ikään kuin ekumenian kaikkein terävimmistä kiistakysymyksistä johonkin hiukan enemmän sellaiseen yhteiseen baasikseen asti. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä nyt viimeiset 10 vuotta ainakin se on ollut aika paljon sellaista niin kuin piispajohtoista ja sanoisinko niin kuin luterilaisen näkökulmasta hyvin paljon tällaisia kirkkojärjestyskysymyksiä, että millainen on ordinaatio ja miten niin kuin se, mitä kukakin päättää siinä ja muuta. Ja nyt kun ikään kuin otetaan askelia tämmöiseen sivumalle pyhän henkeen ja luomisen teologiaan, niin voi olla, että tähän globaaliinkin dialogin ensimmäistä kertaa saadaan joku tämmöinen hiukan sanoisinko leveämpi taikka sellainen ei niin kiistanalainen ja hermoja repivä kaista, vaan saadaan, voidaan niin kuin hiukan rauhallisemmin keskustella vaikka luomisesta, ehkä ekologiasta, ehkä niin kuin pyhästä hengestä ja tällaista. Tätä ei ole vielä nyt lukkoon, mutta siis tämä on ihan selvästi Andres Weyrydin ja metropolita Gennadioksen näiden puheenjohtajien niin kuin intentio. Ja nyt on niin kuin tässä saatu yksi ajanjakso loppuun, kun tämä kirkko-oppi on saatu finaaliin. Ja tämä on nyt se merkitys tämän venäläisdialogin kanssa, että se on nyt hienoa, että heta tulee siihen. Ja sillä on nyt myös suuri merkitys, että Suomessa on niin kuin tutkittu myös näitä sosiaalieettisiä juttuja ja luomisen teologiaa ja niin kuin tämän tyyppistä, että mikä on luterilainen tulokulma näihin asioihin, koska voi olla, että ne alkaa tulla hiukan tähän globaalin dialogin agendalle myöskin. Ja silloin vaikka ehkä suomalaisista usein tuntuu, että tämä venäläisneuvottelut on nyt tietyllä tavalla kulkenut pitkän tien ja niin kuin loppunut, ja sitä pääomaakin on tietysti käytetty hyvin monissa paikoissa, mutta voi olla, että jos varsinkin sitten saadaan tämä
uudelleen käyntiin Suomen ja Venäjän välinen dialogi, niin se on sikäli minusta kyllä hieno juttu, että siinä juuri Suomen EU-kirkko on sitten sekä siellä globaalilla puolella että täällä bilateraalilla puolella, ja meillä on niin kuin asiantuntemusta näihin molempiin, ja nyt ne teemat on sellaisia, jotka ei tavallaan niin kuin normatiivisesti lukkoon lyötyä samalla tavalla kuin mitä ne on olleet. Ja tämä on tietysti, siis siellä on globaali dialogissa Venäjän kirkon edustajana Valentin Vikoč, joka on siellä Tihon yliopiston ekumeniikan professori, erittäin kielitaitoinen, erittäin hyvin suomea tunteva, ei siis puhu suomea, mutta osaa myös Suomen historiaa varmaan yhtä hyvin kuin minä, että on todella etevä teologi. Ja vaikka se globaali dialogi on tietyllä tavalla tällainen välimerivetoinen, että Venäjä soittaa hiukan toista viulua, niin se on kuitenkin hirveän tärkeää, että sitä, ja nyt varsin kun näyttää siltä, että Venäjän ortodoksilla kirkolla ja näillä välimeren patriarkaateilla ei ole niin paljon tämmöisiä muita luontevia ikään kuin rauhanomaisia toimintakohtia, että Ukrainasta ne voi niin kuin kiistellä, mutta täällä ne voi niin kuin rauhallisesti sanoa, että miksi luterilaiset on väärässä ja olla niin kuin yhtä mieltä siitä, että luterilaiset on väärässä, niin se on niin kuin kuitenkin mahdollisuus Venäjän kirkolle tällaisen ekumenisen osallistumiseen, ja mun viesti on nyt lähinnä se, että mä oon niin kuin toiveikas siitä, että tämä globaali dialogi jatkuu nyt ehkä vähän rauhallisemmissa merkeissä, ja myös niin kuin ajattelen, että tällaisissa sosiaaliettisissa teemoissa hankittu pääoma voi uudelleen ja tietysti muuttuneissa tilanteissa, mutta ei vähemmän poliittisissa. Politiikka on taas mukana, mutta toisella tavalla kuin aikaisemmin. Mutta tällaiset terveiset globaalista komissiosta. Thank you.